No niin, Kasper Lunden aivan upea peli takana. 4-2 voitto tuli tänään täällä. Miten tiivistä? No hyvä voitto, tärkeä jengin kannalta. Vaikka ei pelata enää panoksesta, mutta on tää helpottava voittaja. Ollaan pelattu ihan hyvin, niin vihdoin tuli tulos. No mies iski 2 maalia tänään taas. Onnistumisia on tullut. No joo, ei. Ihan kiva, että ei ollut paljon maaleja tehty niin, ja paikka on ihan ok ollut, niin kiva, että tänään meni pari. No kutitteliko se 3. maali siellä vielä? No joo, kyllä olisi halunnut, mutta tänään ei riittänyt. Lisää hommia, ehkä ensi peli. No miten toi meidän debyyttimaalivahti tossa pelasi? No hyvin. Kyllä kaikki tietää, että potentiaali on iso ja hyvä veska tulee. No miten tykkäsit tunnelmasta täällä tänään? Tosi hyvä. Tosi siisti pelaa, kun yleisö kannustaa ja paljon väkeä. Sieltä lunta sun päälle. Päästään sut koppiin nyt juhlimaan. Kiitos. Kiitos.